Liikunnalla on suuri kansanterveydelle merkitys. Liikunta on jokaisen ihmisen osa arjen hyvinvointia. Hyvä kunto, riittävä arjen liikunnan määrä ovat suojaavia, terveyttä ylläpitäviä tekijöitä, jotka vähentävät sairauksien todennäköisyyttä ja todennäköisyyttä kuolla. Maailman terveysjärjestön mukaan neljänneksi tärkein kuoleman riskitekijä on liikkumattomuus. Liikkumattomuus on myös kansantaloudellisesti suuri asia. Noin 2 miljardia euroa vuodessa arvioidaan pelkästään terveydenhuollon kustannuksista aiheutuvan liikkumattomuudesta. Siihen päälle tulee myös tuottavuuskustannukset, menetetyt työpanokset, ennenaikaiset kuolemantapaukset, joiden suuruusluokka on samansuuruinen.